Terve! Ajattelin tässä havainnollista, mitä tällä Screencast Magicilla pystyy tekemään. Eli tässä se kuvassa näkyy, että siellä on taustalla web-sivu ja itsekin olen siinä kuvassa tässä näin. Mutta tämä ei kaikki tietysti lopu tähän, vaan tässä on myöskin lisäominaisuuksia, kuten tämmöinen mahdollisuus zoomailla ja tietenkin zoomata takaisin. Eikä se siinä ole vielä kaikki, koska tällähän pystyy myöskin tarvittaessa myöskin piirtämään. Tässä näytän vähän esimerkkiä, että etusivulle pääsee siis tuosta. Ja sitten voisi laittaa vaikka vähän nuolta, että traktori on kuvassa tuossa kohti. Ja sitten sieltä voitaisiin poimia, vaikka tehdään tämmönen puhekupla siihen. Tuolle pojalle tommonen puhekupla. Noin. Tämmönen esittely oli tämä.